tulleet nyt Sakadoriin laskettelemaan. No, miltä täällä nyt vaikuttaa? Mahtava on paikka, ihanat ilma ja palvelu oli vähän hidasta, mutta kaiken kaikkiaan niin vaikuttaa lupaavalta paikalta. Joo, sä oot nyt menossa hiihtokouluun. No joo, ajattelin opetella vielä tämän taidon. Joo, haastetta tuo lisää, että hiihdon-opettaja osaa venäjää ja armeeniaa. Kyllä, mä luulen, että tämän jälkeen vähän suomeenkin. Okei, katsotaan sitten jonkun ajan päästä. Nyt tuntuu, kun on pikkasen opettajan kanssa lasketeltu. Ihan mukavaa, tähän jää koukkuun. Nyt pitää päästä taas jatkossakin. Narev on hyvä opettaja. Ja specialista. Очень хорошо specialist. Yeah? Okei, jatkataan. Olen täällä Tengisvuoren huipulla. Täältä on tonne alas noin 850 metriä. Se näkyy tuolla alimmaissa laaksossa. Täällä on varsin talviset olosuhteet. Sieltä sitä tullaan hiihtäjään. Pysä. Meni mukavasti. Joo. No, tuntuuko, että opit? Joo, tää on kiva juttu. Okay. Hyvä oli oppitunti ja nyt vaan jatketaan sitten. Joo. Viikoittain. Okei. Joo. Nyt laskettelureissu on tehty. No, mikä on fiilinki? Your husband? Aika kiva tunnelma on. Tää on ihan rauhallinen paikka näin ensi harjoittelijalle, mutta ajattelisin, että jatkan tätä harjoittelua näin kauniissa paikassa.